hyvä ystävä lähettänyt paketin ja minkä verran mä oon nyt tuntenut siis Rinon, niin 8-luokasta lähtien ja tää on niinku eka paketti, mikä mä oon saanut sieltä. Tää on ihan pakko ikuistaa ihan videolle. Pahvilaatikko. Hienosti on vedetty lahjanaruu tohon ja tosta tolleen. Mä vien kaikki joulukuusianne. Okei, joo. Niin tota, laitetaan nää joulukuusialle ja katsotaan sitten jouluna, että mitä siellä oli. Ei avata niitä nyt, avataan jouluna. Iso kiitos tässä vaiheessa. Nyt olisi torstai aamu ja viikolla tänään vapaa päivä ja mä sain mahdollisuuden tulla tekemään autoa 16:00. Mutta mä rupeen duunaan tätä Crownia, mä pesen sen ensinnäkin tänään. Siitä on jo aikaa, kun sitä on viimeksi pesty. Vaihan sinne sitten tuo Xenon-polttimon, se on palannut siitä. Ja sit siellä kuuluu myös tommonen ylimääräinen ääni. Oletettavasti se saattaa olla joku apulaitehihna rulla. Tulee aika lailta täältä edestä ja mä rupeen nyt selvittää, että mistä se johtuu ja mikä rulla siellä olisi kyseessä, jos se on rulla. Sitten katon siihen sitä osa saatavuutta. Chaserin suhteen olisi ajatus ottaa tänään downpipe irti ja sen downpipe mä otan sitten mukaan ja mä vien sitten ihan ammattilaiselle sen hitsattavaksi. Tai siis tekee ehkä siihen korvaavan katin. Eli katalysaattorin. Siinä ei tällä hetkellä ole, eikä mulla ollut mitään mukana, niin tarvii sitten leimalle katin, saa sitten hommat etenään. Mut sen mä otan tänään niinku sieltä irti. Otan auto alapuolelta sitten molemmista päästä pultit ja mutterit irti, niin saadaan downpipe sieltä käteen. Ja sillä kappaleella sitten mennään teetättää tähän katillinen pätkä. Märkähä keli siellä tälläkin hetkellä, mut saadaan nyt taas isommat paskat sit pois päältä. Valkoinen auto kun on, niin koko ajan on likana. Otin parit muovit tosta pois ja apulaitehihna kiristimän tossa löysäsin. Apulaitehihnan tosta otan vekeä. Sit mä pääsen pyörittelemään noita rullia ja katsoa, että ääntäisikö vielä joku toista enemmän. Joo, eli tosta nyt huomaa. Mä en tiedä miten hyvin kuuluu. Mut tää liikkuu sivusuunnassa aika rohkeesti. Siihen seuraavaksi vesi pumppuu metsästä. Moni varmasti miettii, että miten varaasi löytyy tämmösiin autoihin. Semmoinen sivu kuin omajama.com. Ja täältä käytännössä Toyota valitaan ja isketään runkonumero tuohon ja sitten etitään. Täältä se löytää siis itse auton ja lähdetään etsimään täältä vesipumppua. Eli tosta löytyy vesipumppu ja täältä otetaan sitten orkkis osanumero. Eli tässä on toi koko paketti. Tuolla osanumerolla, mikä täällä on, niin sillä mä sitten etin. Voin tätä osanumeroa kysyä suoraan Toyotalta, että minkä hintainen ja minkälainen saatavuus on. Ja voin katsoa käytännössä, löytyykö tarvikkeena kanssa. Mut noinkin yksinkertainen se osa oikeasti etsii. Että käytännössä auto runkonumero vaan ja sitten räjähdyskuvasta vaan toi osanumero sille osalle ja sen mukaan lähtee etsimään. Tarvikkeena näitä löytyy sillä, että jos mä kirjoitan tuohon hakuun vaikka ton osanumeron, niin täältähän se antaa kaikkiin vaihtoehtoja mulle. Ja totta kai sitten OEM-osanumeron mukaan sitten se voi katsoa, että sopiiko se. Aika paikkaansa pitävä kyllä on ollut. Hinnat on niinku laidasta laitaa. Mä kysyn Toyotalta vielä, että minkä hinta ne on ja minkälainen saatavuus on, niin otan sitä kautta sitten. Mä odottelen tosiaan nyt vastausta. Mä laitan sähköpostia Toyotalle päin. Ja sitten kun kaverit tulee töihin, niin saan oletettavasti vastauksen ja tietää vähän, että minkälaista aikataulua on. Eipä sen oikeastaan, mä laitan tän nyt takas nippuun, että mä saan tän niinku eteneen, että ei jää tähän lojumaan. Siirrän sen tonne kadun varrelle. Sille ei nyt kehtaa enempää ajaa, että laitetaan se hetkeksi aikaa tuohon seisoo sen aikaa, kun mä saan osan ja vaihdettu sen. Ettei siellä käy sitten mitään tuhoa. Tässä on tosi helppo niin kun ottaa hihna irti. Tossa kiristin, sitä vaan liikutetaan tosta ja hihna pois. Tässä on tosi paljon tilaa niin kun tässä välissä. Esimerkiksi vaihtaa myös tuo vesipumppu. Seuraavaksi mä heitän nämä muovit vaan paikalleen. No niin, nyt ne olis siinä paikallaan. Seuraavaksi mä vaan pesen tää auto. Ai niin, unohtui se poltin vaihtaa, niin se on tuolta pyöräkotalon kautta, eli rengas tosta pois ja
tuolta pari ruuvia irti ja tosta lokaria vähän raottaa ja sen takana on sitten luukku siihen polttimoon, niin sieltä vaihdetaan. Elikkäs täällä takana on toi luukku. Tuo luukku tosta käännetään irti. Noin. Ja sitten sieltä vaihan polttimon. Nyt on ajovalopoltti sinne vaihdettu ja sekin on siis tehty nytten, niin nyt mä sen auton pesen tosta ja sitten sen chaserin kimppuun. Tähän tosiaan iskettiin silloin sitä pinnotetta, mutta kyllä pakko sanoa, että mun mielestä aika huonosti niinku hylkii. Että täällä on niinku ihan laattana tota vesi on tossa pinnassa. Mun mielestä toi kura tarttuu tohon niin kovaa kyllä kiinni, että mä en tiedä mistä se johtuu. Tosiaan pinnotetta tuli laitettu tosi reippaasti. En tiedä mistä johtuu, että miksei se hylji tossa pinnassa. Todennäköisesti käyttäjässä viko. Tällä ei käytännössä tuntuu jäävän. Ihan kaikkialta melkeinpä. Nyt on kruunu heitetty tonne pihalle ja sit mä ryövin tänne chaserin alle ja lähden irrottaa sitä downpipea. En tiedä miten näette tosta, eli tää mutkapätkä tosta irti ja siihen sitten pitäis vääntää kattia väliin. No nyt. No niin, tässä olisi nyt downpipe kädessä ja tän mä vien sitten hitsattavaksi. Katsotaas kelloa. 9.34 ja mulla olisi nyt toi vesipumppu saatu ja toi Aisinin tota vesipumppu. Tää on käytännössä alkuperäinen, mutta tosta vaan Toyotan tota logo poistettu. 140 maksoa. Tiiviste löytyy mukana ja se pitäisi sitten vaihtaa sinne crowniin. Mutta sitä mä en ehdi nyt tekee, kun työhommat on tässä tällä hetkellä alkanut ja chaserissa tuli otettu myös toi downpipen jälkeinen putki irti. Tää kun on niin ahas paikka, niin todennäköisesti se katti asennetaan, tietetään tähän putkeen, tähän alkupäähän. Niin tota, ei ahista sitten täällä ja jossain vaiheessa kun rupee virittämään, niin ei tarvi sitä kattia taas uudestaan sitten käytännössä teettää. Niin se pysyy tossa. Mutta joo, tän mä otan sitten mukaan ja vien sen sitten ammattilaiselle tehtäväksi. Kello olisi nyt 17.46. Mä vähän tuossa viiden jälkeen aloitin ja sen vertaa tässä on nyt purettu, että tuolla on noin muovit ja muutamat hihnapyörät, hihnaveke, pultteja ja sitten termostaattikotelo tuosta otettu pois. Täällä on tosi paljon noita pultteja. Tässä nyt viimeinen tota kiinni ja siis totta kai letkuja ja sitten jäähdytin nesteet valuttanut pois. Nyt mulla olisi niinku vesipumppu tässä käsissä. Siinä on toi tiiviste ja uuden mukana tuli sitten uusi tiiviste ja tosta nyt näette, että se liikkuu tossa sivusuunnassa aika paljon ja se sit rohisee. Siinä on niinku alkuperäinen ja tosiaan tässä on myös ihan alkuperäinen kans, mutta tosta Toyotan logot vaan raaputettu pois. Eli ei myydä niinku Toyotan brändin alla. Käytännössä orkki sinne heitetään sitten paikolleen. Tossa noi tiivisteet. Siellä olisi nyt vesipumppu paikallaan ja noin kaikki kiristetty, noin pultit ja uusi tiiviste isketty tuohon ja tohon. Ja tota, sit vaan loput hilpeet paikalleen. Ja sit tosiaan vielä laita koneen päälle vielä tuon muovi paikalleen ja se on aika lailla sitten siinä. Oli kyllä tosi yksinkertainen homma. Lähinnä ei ollut mikään vaikea prosessi. Et tota, helppo homma oli kyllä tehdä. Nyt on niinku crowni valmis, kello 18.56 ja mä oon siivonnut paikat ja kaikki. Eli alle 2 tuntia menee tekee lattialla ja sillä rauhallisesti. Mä laitan tosta nyt kamat nippuun. Mä oon ollut täällä kello 4 lähtien ja kello on nyt 7 illalla. Ja sitten himoa syömään, suihkuu, nukkuu. Huomenna sitten uusi päivä. Usein on niinku jengi mielen päällä, että niinku jos on tämmönen tuontiauto, että saako osaa nopeasti. Se riippuu pitkälti varaosasta, että mikä osa kyseessä. Eli aamulla mä sen selvitin, että se on niinku vesipumppu. Mä luulin, että se on joku apulaitehihnan rulla. Mut vesipumppu siellä oli paskana. Tsekattiin se. Orkkisnumero, katsottiin tarvikeosa. Sain sen itse asiassa heti. Se tuli sitten fiksuksen kautta, fiksus sai sen kahalta sitten suoraan. Se oli tunnin päästä noudettavissa, noudettiin ja duunipäivän jälkeen mä sen vaihoin. Niinkin nopeasti saa. Mut hyvä näin, saa ton auton tosta saman tien sitten ajoon. Ja mä laitan tosta nyt työkamat nippuun ja lähden tosta kotiin päin ja tota, eipä siinä. Semmonen korjaus tällä kertaa. 8000 kilometriä inkaasilla ajanut ja nyt oli käytännössä eka vika.
Semmonen setti oli tosiaan tällä kertaa. Pahoittelen, jos oli liian paljon niinku auton laittoa. Mulla ei ollut oikeastaan muuta tässä videolla. Mä oon yrittänyt sitä kyselyvideoa saada tehtyä, mutta meillä menee aikataulu Tinkan kanssa ihan ristiin, että meillä on vielä saatu sitä aikaiseksi. Koitetaan huomenna 23. päivä saada se otettua ja mä koitan saada sen sitten jouluaattona ulos. Eli tulee sitten toinen video mahdollisesti suht pian perään. En voi satavarmaksi luvata, mutta katsotaan miten ehtii, saadaanko me otettu se nippuun ja saanko sen editoitua ja silleen. Mut iso kiitos, että katsoit tämänkin videon ja me palataan taas ensi videolla. Ja se on tältä erää, morjes! Maika joo, no päätä!